Keisarin uudet vaatteet. Olipa kerran turhamainen keisari, hän rakasti vaatteita ja pukeutui joka päivä uuteen upeaan asuun. Eräänä päivänä kaksi muukalaista tuli kaupunkiin. He kertoivat olevansa kankureita ja osaavansa valmistaa maailman hienoimpia vaatteita. Sana kankureista levisi keisarinkin korviin. Jos he voivat todella tehdä ihania vaatteita, haluan tavata heidät. Sanoi keisari. Ja niin keisarin palvelijat kutsuivat muukalaiset palatsiin. Pieni pyöreä mies ja pitkä laihamies saapuivat palatsiin ja kumarsivat keisarille. Palveluksessanne teidän korkeutenne, he sanoivat. Mmm, olen kuullut, että teette ihania vaatteita, sanoi keisari. Onko se totta? Voi kyllä. Eikä ainoastaan ihania vaatteita vaan taikavaatteita. Vain viisaat ihmiset voivat nähdä nämä vaatteet. Tyhmät ihmiset eivät voi. Mm, minulla ei olekaan vielä taikavaatteita, keisari ajatteli. Minun täytyy saada sellaiset. Ja ovatko nämä taikavaatteet myös upean näköisiä, keisari kysyi, juu erittäin upeita, vastasi pitkä mies. Mutta erittäin kalliita myös, kuten voitte kuvitella. Oi, ottakaa kaikki kulta, minkä haluatte, huusi keisari, kunhan vain valmistatte minulle vaatteet tuosta ihanasta taikakankaasta. Viikkoa myöhemmin muukalaiset palasivat takaisin palatsiin näyttämään keisarille vaatteita, jotka he olivat tehneet. Tässä ovat teidän kauniit vaatteenne, oi keisari. Eivätkö ne näytäkin upeilta? Keisari ja hänen palvelijansa nielaisivat, koska he eivät voineet nähdä mitään. Mutta he eivät halunneet näyttää tyhmiltä, joten keisari sanoi: Loistavaa, ne ovat loistavia! Ja kaikki hänen palvelijansakin sanoivat: Voi kyllä, nämä ovat ylivoimaisesti kaikkein ihanimpia vaatteita, mitä olemme koskaan nähneet. Keisari päätti käyttää uusia vaatteitaan juhlakulkuessa heti samana päivänä. Tässä on viitta, sanoi toinen kankureista. Se on kevyt kuin höyhen. Oi voi, teidän korkeutenne, vaatteet sopivat teille kuin valetut, lisäsi toinen. Keisari ihaili itseään peilistä. Enkö näytäkin upealta, hän sanoi. Ihmiset tulevat puhumaan minusta vielä vuosienkin kuluttua. Kyllä, teidän korkeutenne sanoivat kaikki, tuijottaen keisaria ihmeissään. Avatkaa palatsin portit, määräsi keisari. Kuninkaallinen kulkue alkakoon! Yleisö haukkoi henkeään nähdessään keisarin. Jokainen oli jo kuullut, että vain viisaat ihmiset voisivat nähdä hänen vaatteensa, joten kaikki huusivat, miten upeat hänen majesteettinsa uudet vaatteet ovatkaan! Ja kuinka hyvin ne sopivatkaan hänelle! Tietenkään kukaan ei voinut nähdä vaatteita. Mutta kukaan ei myöskään halunnut myöntää sitä ja saattaa itseään naurun alaiseksi. Yhtäkkiä eräs pieni lapsi huusi: Keisarilla ei ole vaatteita! Kaikki katsoivat keisaria ja he katsoivat toisiaan ja ihmiset alkoivat nauraa. Keisarilla ei ole vaatteita, he huusivat. Keisari tajusi, että häntä oli huijattu ja että hän todellakin oli alasti. Keisari muuttui kirkkaan punaiseksi, mutta ajatteli, että oli parasta jatkaa kulkuetta aivan kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan. Keisari käveli jäykkänä kaupungin läpi palvelijoiden kantaessa hänen olematonta viittaansa. Ja entäs kankurit sitten? Hm? He olivat jo lähteneet kaupungista keisarin kulta mukanaan. Ja keisarin ennustus kävi muuten toteen. Hänestä puhuttiin vielä pitkään sen pituinen se.